Tässä jaksossa 27 ajamme Torremolinosin Puskaparkista Penalmadenan ja Vuenkiroolan rantapaseudun kautta Camping Vuenkiroolan tilannetta päivittämään. Siellä PP-huoltamalla tankkasimme myös Suomipullon adapterilla. Ajoimme kurva Pellikroosan ja Kaladen Puskaparkin kautta Camping Las Jaralesin. Lopussa Mercadonan hulapaloota hivenen. Tässä on aika hienot näköalat kyllä. Kiitos. Tässä tuli elefantin kysymys. Se elefanttiliikenne ja joo, siinä se hyvin erikoinen liikennejakaja tässä. Elefantti perhe siinä, melkoinen family. Muutamat ihmiset ovat tavatessamme kyselleet, mitähän Vuenkiroolaan kuuluu nyt, kun eivät ole itse siellä päässeet käymään. Niin heitä varten nyt kuvaan tässä vähän tätä rantapaseuta ja totta kai käymme tässä vielä katsastamassa, mikä on Camping Vuenkiroolan tilanne. Se on ihme, että poikittain. Ei usko, tuossa on ilmapaikkoja, sinne ei arvaa jättää. Pyöritään nyt vähän aikaa, että se katsellaan. Tuossa olisi, mutta on vetäneet niin kapeiksi tuon värkettelun. Nämä on kapeita muutenkin. Ja sitten kun vielä on yksi auto vähän pinos niin kuin ruudun päällä, niin ei se ole mahdoton vetää siihen. Senpä teistä. Siinä on. Siinä. Nyt kävi tuuri. Nyt on enemmän onnea kuin ympäristö tällä kertaa. Tuossa toi dekatloni. Joo, tänne toi meinaa tulla tähän viereen. Toi yksi kuulemma joudun. Onneksi en pääs lähteä sieltä takuilta. Mä joudun valtaan nämä molemmat ruukat. Jaha.
Nyt on kovin monelle tuttu. Ostas keskus Mira Maari. Sieltä ylipäätettiin ja Vodavonen liikkeen ja internet prepaid korsin. Onko se iso auto, mutta onko tuo linja-auto? Onko siellä vaan linja-auto? Ai niin, siellä on linja-auto kuitenkin. No tämmöinen tässä tulee eteen. Se tekee työt. Siinä me saadaan katsottua, mennään siihen PP:n tankkaamaan kaasua. Niin, tosiaan joo. Eli nyt on vuorossa Kämpin Puikirjolla ohittaminen siinä heti vieressä. Näytetään tuo Suomi-pullo siinä, ainakin ennen on tankkauspiste, toivottavasti on vieläkin. Tavaa toikin liikenneympyrä vielä kierrettämään liikenneympyröiden luvatussa maassa. Se on täällä mennä. Nämä aikamoisia hidasteita on täällä sitten heti kerran. Kämpiin kuitenkin olossa on lehdet lataanipuissa eikä lehdet tavalla. Ei ole mitään vielä tapahtunut. Ja koneita katsomatu sinne mitään, niin jossain vaiheessa luulijat ihan lähiaikoina tulee. Aivan tuohon. Ja tässä on muistaakseen kaasun täyttä pisteu. Joo. Sitten mennään tuohon. Aletaan täyttää RPG-kaasua. Siin. Me taas ollaan kaasun täyttöpuhissa täällä Puenkirjolan viereisellä kämpingillä. Ja nyt saan oikein kunnon palvelua. Pueno serviisi. Tuonne se menee sitten jälleen minun kaasukoteloani, niin kuin pitää. Salvador palvelee minua täällä. Ja voin sanoa, että erittäin hyvin. Ees. Pistoli paikalla. Näin se kävi taas jälleen. Hyvät ystävät täältä. Terveiset Kämpin Puenkirjolan portilta. Ja nyt kuvailen tämän paikan ja hiljaiselta täällä näyttää. Ei ole niinku mitään koneita eikä sellaisia ole tullut. Toivotaan, että ne saa mahdollisimman äkkiä tämän remontin aikaiseksi ja ne, ketkä täällä haluaa olla, niin pääsee tänne takaisin. Terveiset täältä 13.3.2020 Kämpin Puenkirjolan portilla. Ei vaan. Kämpin Puenkirjolan portilla 13.3.2020. Hiljasta on. Tännepä on monella karavaanarella tällä hetkellä kova ikävä ja kaipuu. Tässä vähän helpotusta.
maksamaan.